ihanen kuin mies olisi ollut Arevortunnan kurnauksessa vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Se kai tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula. Ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Ai, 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 ai! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivu lyö Suomen finaaliin! Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen, ensikertalainen, lyö kiekon päätyyn. Ja Mikko Koivu tulee sinne. Mikko Koivu tulee sinne ja iskee Suomen loppuotteluun. Ylivoimainen ennakkosuosikin Venäjä on lyöty. Ja oi, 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 oi. Suomi loppuotteluun. Jatkoaika maalilla. 5.40 pysähtyvät kellot, kun 24-vuotias Minnesota keskushyökkääjä ja taistelee Jeremenkon kanssa. Ja siellä lepää! Suomi on loppuottelussa. Ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2001. Leijonamiehistö on ollut ilmiömäisessä vedossa tänään. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Ja katsokaa vielä kerran Tuomo Ruudun taistelu. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Milwaukee puolustaja Ville Koistinen tuo kiekon kuin ei mitään hyökkäysalueelle. Tuomo Ruutu, Mikko Koivu. Ja nauttikaa kotikatsomoon, nauttikaa! Siellä on! Suomi on finaalissa! Sinne maalin eteen, se kai tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula!